ja takaa sun pää. No niin, takasi. Moottori vaan tuli yli. Se jummi. Ei kun mä en mieti.
saa tämä ennen päivä. Jos mä saan sitten ton puukun. No niin. Ei. Tää viereen vaikka. No. Mä otan tämän mun pirssin tähän ja... Jatketaan tästä vaikka ensi kerran, jos te pystytte. Se on vaan kysymys. Merkki. Jep, mutta... Se nähdään ja... Hirryttäkää vaikka niitä pelailuja ja... Mitäs nyt niitä nyt on? Jos haluatte, niin vaikka kanava, jos ei ole tilannut. Mutta taas jos muun puolesta ensi kertaa. Se on moro. Se on moi.